Esittelyssä tänään uusi ja uljas Mörman ensimmäinen. Se mahdollistaa helpon ja turvallisen matkustamisen ajan, paikan kuin ulottuvuuksienkin välillä. Sen runko on valmistettu kierrätetystä metallista ja sen käyttö on erittäin yksinkertaista. Painat vain varren alas ja ajattelet sijaintia, jonne haluat matkata. Voit matkata esimerkiksi Kouvolaan, ei siihen kaupunkiin vaan musiikkivideoon, tai vaikka talviseen metsään. Tai voit matkata pään sisäisiin pelkoihisi tai ympäri kotikaupunkiasi. Mahtavaa! Osta siis jo tänään Mörman 1.